No niin, hyvät katsojat, täällä ollaan Cinemadromeilla sitten ja tää on tämmönen Halloweenin spesiaalinäytös. Sää on 2 elokuvaa tänään ja olimme juuri katselmassa toista niistä, eli Critters, vanha kunnon Critters, keskiyön nakertajat vuodelta 86. Ohjaajana toimii Steven Herek. Steven Herek ja oli hänen debyyttiohjaus. Joo. Mitäs muuta on Steven Herek tehnyt? Mä en siis yhtäkkiä saa päähäni. Joo, vaikka ja mitä. Sanotaan okay. Näin, että viime vuosina hän on niinku kunnostautunut lähinnä TV-sarjoissa. Joo. Sanotaan näin, 80-luvulla se oli suht kuuma nimi. Nyt äkkiä sitten ei tule nimiä mieleen, mutta joo, kun ne kaivetaan sieltä, niin aivan varmasti. Joo, joo. Muistu. Tää tosiaan niin on 80-luvun puolivälistä, 86 vai? Joo. Ja selvästi vähän niinku Crittersin jälkimainen se tehty, että vähän niinku tämmönen, vähän ehkä jopa pastissi niinku 50-luvun kauhuelokuville tällä, että ollaan pienellä, pieni paikkakunta, Kansas joku, mikä sen paikan nimi olikaan, joo, mutta ja, siellä niin, avaruudessa semmonen, onko se nyt planeetta vai mikä se on? Meteori, ne karkaa sieltä. Meteoriitti. Vankila meteoriitti, missä pidetään näitä krittejä sitten. Ja sieltä sitten karkaa lauma niitä ja sitten ne karkaa sellaisen maatilalle, missä on sitten niin kuin äiti, isä ja tytär ja poika. Joo. Ja sinne ne tulee ja totta kai niillähän iskee sitten nälkä ja siitä pikkuhiljaa siirrytään niin kuin eläimistä ihmisiin sitten. Ja ne kasvaa sen mukaan, mitä ne syö. Mm. Joo. Eli meillä on tässä tämä perhe, tämmöinen ydinperhe, missä on poika ja tytär ja isä ja äiti. Sen lisäksi tässä on nämä palkkametsästäjät ulkoavaruudesta, jotka on sitten muodon muuttajia ja toinen näistä omaksuu, kun ne saapuu maahan tehtävälle, eli ne pitää napata nämä kritit ja toinen omaksuu muodokset, tämä Johnny Steele, joka on tämmöinen paikallinen rock-tähti sitten, tai sen ajan rock-tähti, joka laulaa Power of the Night. Tässä muuten soi aika usein tämä biisi. Power of the Night, joo, se on hyvä biisi. Ja toinen sitten vähän muuttaa jatkuvasti niin kuin muotoonsa siinä sitten. Että hän on paikallinen pappi ja sitten on paikallinen vähälynyt niin loppu. Ja tässä on vielä tosiaan tämä juoppa, mikä kuulee viestejä hampaistaan. Ei mitään, siis tämä on mun mielestä aika lailla valiotyyppi tämmöiseen elokuvaan. Eli tämmöinen niin kuin 50-luvun, 80-lukulainen 50-luvun pastissi ja ehkä jopa vähän tämmöisiä postmoderneja fiiliksejä tässä, kun sen kissan nimi on Chewie ja sitten ne hyökkää ET-nuken kimppuun nämä Crittersit. Sitten tässä on näyttelijöinä muun muassa tämä naisnäyttelijä, joka on muun muassa kolmannen asteen yhteydestä Kujosta. Kujosta ja siis tyypillinen. Siis se on aina perheenäijä. Niin, se on aina 80-luvun perhemaam. Maam joo kyllä. Siis tämä on viihdyttävä. Tämä oli todella, ja näki, että pieni budjetti, mutta ne on tosi tehokkaasti onnistunut käyttämään sen. Joo, niin kuin, joo. Se todella, niin kuin, huomaa, että siellä kuvattiin sitä maaseudulla paljon, mutta se kuitenkin oli kalliin näköistä. Ja siis sillä lailla, että on saatu pieni budjetti, mutta toimii edukseen. Nämä Critters-nuket näyttää hyvältä. Tämä on tällainen, tämä ei ole niin kuin se ehkä suoranaisesti komedia, mutta siis selvästi tällainen pilke silmäkulmassa tehty. Mutta silti tässä oli pikkasen vakavampi ote kuin Gremlinsissä kuitenkin. Niin, että tässä oli korekohtauksia kuitenkin, niin kuin, mikä oli yllättävän hyvin. Joo, ja tämä on selvästi rated R, eli ne kiroilee, niin se fuck! Noin Crittersit kyllä kiroilee ja veti hyvää läppää. Ne varasti shown aina, kun ne ruutuun pääsi. Joo. Ihan hauska tämmönen pienen niin kuin tämmönen budjetin. Ja ihan otettu sen tietyn ajan huumasta otettu kaikki irti. Ja ihan ymmärrettävästi on niinku semmoinen niinku kulttimaineessa. Tämähän, justiin tämä video, mikä tässä on, niin sehän oli niinku tosi varmaan aika siis suosittu videona. Tämä oli vähän yllätys, kun täällä Cinemadromessa näytettiin tämä teatteriprintti. Että mä en ainakaan tiennyt, että tämä on ollut Suomessa elokuvateattereissa. Mutta tämä niin yleisempi versio varmaan tämä omaksin pikkukantinen. Niin, tämä muovikantinen. Niin. Mutta jos siis moni on varmaan 80-luvun lapsista on nähnyt tämän ja tämä on televisiokin tullut. Mä ainakin monta kertaa. Tämä on toinen kerta varmaan, kun mä näen tämän. Mä oon Virossa mennä nähnyt Valkokankalta. Okay. Ja tämä on nyt sitten toinen kerta. Tästä on kyllä vitusti aikaa, kun mä oon viimeksi tämän nähnyt. Eli kyllä tämä niinku muistui mieleen ja eikä tämä silleen aika tätä niin paljon ole syönyt todellakaan. Mä pelkäsin tätä niinku eniten. Mm. Joo, mä olin kans vähän silloin, että toimiikohan tämä, onkohan tässä enää ruutia siis sillä, että niin voi helposti olla, että niin kun,
aika kullanen muisto. No ei, kyllä tää on aika niinku menevä ja mä tykkään näistä hahmoista. Mm. Tässä on niinku semmoista lämpöä. Joo, ja se kyttä on ihan tohelo kyttä siinä. Ja... Sekin on tuttu näyttä. Mä en nyt muista. Tässä on naamoja tunnistat niin. Vaikka ja mistä elokuvista. Onko se Hal Needham vai mikä sen nimi on? Mutta kuitenkin tosi tuttu äijä oli kyllä se. Että lämpimät hahmot ja niinku hauskasti pilkesilmäkuvallisesti kirjoitettu kauhuelokuva. Ja hieno loppu. Varmasti jatkoa tulossa. niin just, joo. Ja sit pitää vielä sanoa, että hyvät musiikit. Kyllä, todellakin. Niin. Kyllä, viihdyttävä. Niin ja Billie Jean. Mikä? Billie Jean, aivan joo. Varmaan aika lailla. Vittu varmaan ekoja rooleja. Varmasti on. Todella, joo. Siis niin teiniä. Joo. Joo, että ei varmaan tämä Billy tätä tehdessään tietää, että tulee olemaan Titanicin kyydissä sitten vähän myöhemmin sitten. Joo. Ei, kyllä mä pidän tätä, tää on viihdyttävä, oikein hyvä tämmönen kasarimakupala sitten, kasarifilmifaneille kyllä, ja no. Mä annan tälle kyllä, no siis... Mä annan 4 tähteä. Joo. Vahvat 4 tähteä. Mä annan heikon 4 tähteä, mutta niinku 4 tähteä kuitenkin, ja siis kyllä sitä osa tulee niinku tästä elokuvateatteri Cinemadromen ympäristöstä, joo. Missä niinku hyvä yleisö, ja siis sillä niinku tuli taputuksia, tuli... Joo, nauruja tuli oikeassa kohdassa. Niin, että kyllä sitä varmasti saa enemmän irti kuin että yksi himo. Ja olihan tämä nyt tietenkin, että tässä on aina nämä omat jutut, että kelaa vaihtuu. Ja... Niin, siinä on pieni tauko. Ja... Kaljan siihen, että kuuluu. Tämä kuuluu vähän sellaiseen rekvisiittaan, kun se tämmöisen paikkaan tuo. Tästähän muuten tulee se Arrowin ja se Blu-ray-boksi, mikä on, siinä on ne kaikki 4 elokuvaa kyllä. Että niin... Ykkönen ja kakkonen on niinku, mä oon kaikki nähnyt ykkösen ja kakkosen, mä voin sanoa, että ne on todella hyviä, mutta sitten... Kolmonen ja nelonen ei niinkään. Oliko se kolmosessa taisi olla Leonardo DiCaprio, joo. Ja sitten nelosessa oltiin avaruudessa? Joo, ja sitten, eikö sitä vitonenkin tullut jo, että Critters Attacks? Eikö, oliko se joku semmonen niinku suoraan DVD:lle, joo. Joku semmonen, niin muuten taisi olla. Critters Attacks. Joo. Ehkä me palataan vielä jossain vaiheessa Critters-aiheeseen, mutta kyllä me varmaan tältä osalta ollaan done. Että eli niinku, 4 tähteä tuli kummaltakin. Kyllä, näin se on. Kiitoksia. Okei, taas tultiin elokuvista ja nyt me nähtiimme sitten oikein valkokankalta sitten tämä ihmissusi Londossa. Mm. Elikkä American Werewolf in London vuodelta 1981, jonka on tietysti ohjannut John Landis ja tässä näyttelee David Norton ja mikä se toisen jätkän nimi oli? En nyt äkkiseltä muista. Se on kuitenkin tommonen homma, että tää leffa ei, tässä leffassa oikeasti puuttuu supertähti. Niin. Eli tää mikään semmonen tunnettuja näyttelijöitä tässä ei kauheasti oo. Joo. Kyllä tässä niinku naamoja tunnisti, mutta ei sillä. Ja sitten tietysti naiskaudesta vastaa Jenny Agutter, siis joo. Tunnettu brittiläinen näyttelijä. Se on, jos nyt yksi filmi tulee mieleen, niin siis toi 70-luvun science fiction elokuva Logan's Run, jossa kyseinen neitis ruuvas henkilö näytteli. Okei. Okay. Joo, mutta, yes, mutta... On, ei varmaan uskoisin näin, että useimmat Videospace-kanavan katselit tietää kyllä tämän elokuvan ja näin, mutta nopeasti... Pikaisesti juoni, siis kyllä semmoinen kaveri parivaljakko lähtee tuonne Pohjois-Englantiin vähän kyliä vähän tutkiskelemaan ja päämääränä on Lontoa, kunnes sitten siellä kylään siinä lieppeillä sitten susi hyökkää heidän kimppuun ja kaveri kuolee ja itse loukkaantuu pahasti ja 3 viikkoa tajuttomana lontoolaisessa sairaalassa ja siinä sitten alkaa matkan varrella painajaiset tekevän tepposia ja pikkuhiljaa tämä jatka sitten alkaa muuttua ja sille. Se on niinku se 4 viikkoa siinä ennen kuin tulee taas seuraava täyskuu. Joo. Ja mennäs tässä tuonne täyskuun aikaan se muuttuu sitten ihmissudeksi. Ja sitten tässä nähdään tämä Rick Bakerin kuuluisa muodonmuutoskohtaus sitten. Joo, kyllä on edelleen. Ja etenkin kun 4K vielä ulkoa, niin vittu se on kivulias. Joo, se on jumalautaa. Se on paras ihmissuusi muodonmuutoskohtaus, hands down. Ja se on kyllä praktikaaliefekteistä kyllä yksi klassisista efekteistä. Ja se on niin hyvä, kun se täyskuu hyökkää. Mm. Niin se jätkä niinku, se ei aavista, vaan se alkaa vaan yhtäkkiä muuttua. Niin. Satan, I'm burning. Röpii vaatteet päältä. Se oli mun mielestä tosta VHS:ta on leikattu se. Niin se muuttumiskohtaus. Joo, siis niin kun, ja teatteriversiosta oli aikanaan poistettu toi kokonaan toi muodonmuutos jostain niin. Syystä sitten, mutta on se mahtavaa katsottavaa ja tää on niinku siinä mielessä hyvä filmi, että tai siis sanotaan, että siinä mielessä
Jos me vertaan niinku John Landiksen elokuviin, niin John Landis on tämmönen ennen kaikkea komediaohjaaja. Joo. Tääkin on niinku kauhukas. On. Selvästi siis tää komedia-aspekti on niinku se pääosa tässä. Ja sitten nää komediakohtaiset, mun mielestä vähän epätasaisia. Että jos verrataan vaikka Prinssille morsiamme ja Vaihtokauppoon. Joo, siis nähän on ihan suoraa komediaa. Niin, mutta siis kyllä mä sanon, että huumori on parempaa. On. Siis niin. Tämähän on siis... Mites tässä nyt voisi sanoa? Tää on vähän sellainen niinku... Kun Landis on uransa alkuvaiheessa tässä. Eli se on vähän niinku... laajentaa repertuaari, mitä hän osaa tehdä. Että niin. Tässä niinku kauhua, practical effectejä, komediaa. Vähän epävarma kyllä. Niin omista taidoista ja vähän samaka. Kyllä. Että niinku se on siis niinku sanottu vähän epätasainen leffa kyllä, mutta niinku silloin kun se on hyvä, niin se on tosi hyvä. Siinä joo. On nää just tää muodonmuutos ja sitten se Piccadilly-sirkuksen kaoskohta, se kohtaus sitten pornoteatterissa, kun tää... Joo, se on ihan vitu hulvat. Tässä on pitkälti, kun tässä on näitä painajaisuuksia. Niin sen kaveri aina tulee näyttäytyy zombina sille ja se aina enemmän on niinku mädäntynyt. Joo. Ja sit se on ihan legendaarinen se, missä ne uhrit ja sitten tää sen kaveri. Niin. Jack tulee kummittelemaan siellä pornoelokuvateatterissa. Siinä on semmoista justiin oikeanlaista John Landis absurdia, yliluonnollista huumoria. Mutta se mitä täytyy Landiksesta sanoa, niin mun mielestä Landis on yksi maailman parhaita ohjaajia lopettaa elokuvia. Joo, siis tossa on ihan loistava pointti. Siis ei mitään paskaa. No sä alat miettiä muitakin, Delta-jengi, koko saatanan kaupunki yhtäkkiä kaaoksessa ja sitten vaihtokaupoissa niin kuin lopussa siinä pörssissä aletaan kauhea kaos päällä. Et sä osaat sitä kaosta eleveti hienosti kuvata. Tossa on tosi hyvin tehty se, että niinku, okei, se mitä loppu tapahtuu, niin ei mitään muuta. Musta ruutu ja lopputekstit siihen vaan niin. Tylysti päälle. Niin. Musiikki alkaa soimaan. Blue Moon alkaa soimaan. Ja se, hyvä kyllä. Joo, ja siis se täytyy sanoa, että musiikit oli kyllä tosi tyylikkäästi valittu. Mm. Et siellä oli se CCR:n Bad Moon Rising ja sitten Blue Moon, mitä nyt ehkä Suomessa parhaiten tunnetaan kuitenkin Agentsin tekemänä niin oma versio. Että. No, osuvat musiikit. Joo. Hyvin tehty elokuva ja siis niin. Huumori toimii kyllä silloin, kun se toimii. Ja silloin, kun tämä on ehkä vähän myös ehkä synkkämielinen, jaa, surumielinen ja draamapohjainen elokuva. Niin, ja sitten... Ei oikein osaa valita sitä niin kuin tyyliin ehkä. Tää. Joo, ja siis tässä niin kuin, kuten aikaisemmin puhuttiin, jos tosta saisi sen 10 minuuttia niin. Pois. Tämä olisi aika saatana rapea elokuva. Siis se on timmimpi paketti. Jep. Nyt se on vähän semmoinen hakusessa tällä... En mä tiedä, siis pettymys, tää ei pettymys, mutta sanotaan näin, ei missään nimessä pettymys, vaan niinku, tää ei nyt, tätä on valitettavasti pikkasen aika syönyt. Niin, ja siis tossakin tuli mieleen, niin kun, siis tossa tuli hyvin, tossa, kun teatterissa katsoin, niin hyvin mieleen se, että niin kun, minkä takia mä en katso useammin tätä leffaa. Jaa. Tää on vähän pitkävetoinen siinä mielessä. Se, että, niin kun, siinä keskivaiheella. Kestää tosi kauan. Ja sitten niin kun, samoja asioita toistellaan monta kertaa. Että kyllä joo, se muuttuu ihan joo, se joo, muuttuu. Joo. Se niin varmaan kolmeen kertaan ne saatana vanhat parrut kävi läpi sen tarinan siellä. Heti siinä alussa, kun ne meni sinne, niin juurta myöten kyllä selitti, että sinne ei kannata mennä. Pysy tiellä ja pysy pois täyskuusta. Mutta se, mistä tämä leffa tosiaan muistetaan, on tämä muuttuminen. Joo. Ja se on ihan omaa luokkaa, se ei tule äkkisiltä. Okei, Friday Nightissa oli vitun kova muuttuminen kanssa, mutta se oli taas ihan erilainen nörkki. Se on erilainen nörkki ja erilainen kohtaus ja konteksti ja näin. Mutta tämä on hyvä klassikko omassa lajissaan, mutta niinku kuitenkin semmoinen, mikä ei nyt välttämättä kauhean usein tule ehkä palattua. Ei. Prinssille morsiampi on parempi. Ja myös niinku Trading Places. Niin. Ehkäpä jopa niinku Innocent Blood saattaisi olla. Se on parempi. Itse asiassa se on semmonen mun guilty pleasure ollut aina. Niin. Että mä oon ihan vitustetty kyllä. Niin ja sitten Into the Night on kans hyvä. Tai siis, onko se Into the Night? Siis tää yön sydämää. En ikinä nähnyt sitä. Ei kun yön silmää. Joo. En, yön selkää. Ei kun yön selkää. Mä en ole ikinä nähnyt. Ihan vitun kovalla. Siinä on David Bowie pahiksen. Ja Michelle Viperia. Joo. Jeff Goldblum. Joo, se on yhden illan elokuva. Mutta jos mitä tästä Kinematromen illasta voi nyt sanoa, niin kyllä
kyllä näillä näkymin Critters nyt vei voiton tästä illasta. Että, kyllä muunkin mielestä joo. Mä annan tälle todella vahva 3,5 tähteä, mutta Crittersille mä löin 4 tähteä. Että. Kyllä se on pakko kunnioittaa sitä efektikohtausta, niin multakin tulee vahva 3,5 tähteä. Crittersit piirun verran viihdyttävämpi. Mm. Ja sittenhän ei Cinemadrome palaa sitten taas. Pari viikon päästä, 3 viikon päästä taas sitten uusin kujeen, että siellä on luvassa vähän bruseleita ja Cronenbergia. Tannuja, cashia just, Cronenbergia, semmoista, että jos kynnelle vaan kykenee, niin kannattaa sinne tulla. Maanantaina tulee liput myyntiin, eli kannattaa ottaa sitten haltuun. No, en tiedä sitten, koska mä julkaisen tämän videon, mutta no, kuitenkin sinne Cinemadrome, niin yes. Katsomaan sieltä, googlaa sen. Ei mitään, kiitoksia, että jaksoit katsella ja sillä palataan seuraaviin asioihin sitten. Morjes!